Moi! Mä unohdin kuvaa aamulla sitten. Laitan tänne sivulle. Mä unohdin kuvaa aamulla tän My Dayn. Aina kuvataan vähän päivää. Niin, silleen. Ja me ollaan täällä. Tuttu paikka. Oh my god, kiva kun toi pilvi on just tossa. Delfiini! Oikeesti, kattokaa mikä pilvi. Tossa. Tää myös hailta, koska tossa on tommonen. Niin, mut se on mun mielestä delfiini. Kello on tullut 5, 6, 7, niin sä pääsit tasan 5, siis puoli 5. Me lähdetään joskus täältä 5, eiks ne? Niin. Ehkä. Ehkä. No ei nyt niin aika. Tiedätkö mikä toi maapallo on? No. Siellä katsotaan sitä osatuntiessa. Niin joo. Jos on tommonen leikkipaikka, mä en oo ikinä käynyt sinne. En mäkään. Ja tilotkaa Leevin kanava myös. Häh? Leevin kanava. Niin. Mä makaan. Leppismaster PPP. Eikö se ole Leppismaster suomalainen kanava? Ei oo. Okei. Leevin äiti oli ennen töissä tässä seurakas. Niin oli. Se voisi päästä Leevin ja kaverille. Se ei oo laittanut mulle sitä meidän lauluvideoa vielä. Häh? Se ei oo laittanut sitä lauluvideoa. Kuka? Leevi. Oh my god. Sipsit kaatu. En voi näyttää. Minä ihan kohtuumaan. Katsokaa. Sipsiä. Mennään ihan kohtuimaan. Ja... Tidam dam tara. No niin, mennään. Hyi. Mä astuin linnun kakkaan. Kauhea. Kauheaa siis. Ottakaa, mä otan kuvan. Mutta miten? Oot sä kuvaana? Kuvaanha. Ootko sä tyhmä? Mennään nyt hyppää. En mä uskalla enää hyppää. Lili uskalla enää hyppää. Että täältä vaan. Ottakaa FaceTime. Tikut on paljon parempi kuin ne. Häh? Noi tikut on paljon paremmat kuin noi. Niin on. Hello. Hello. Vaikka ne on monta näistä tipeistä pitänyt. Hello. I when I'm Juliet in on video. Mä tiedän, näettekö te mua? Ja nyt lapset on leikkimään. Ei. Vois hyppää vaatteet päällä. Häh? Vois hyppää vaatteet päällä. Mikä sen tytön nimen kakinen kaima olikaan? Marika. Mä en muista sen kanavan nimeä. Tiram, ram, param, darada. Älä syö kaikki läski. Nyt me mennään uimaan. Ja sitä mä en kuvaa, koska niin. Joo, eli siis me ei uskalleta mennä veteen. Me ollaan tyhmiä. Niin, mä en uskalla, niinku, kyllä mä uskallan uida. Miten mä laittaisin sen? Noniin. Me ei uskalleta siis mennä. Täällä on lokkia, koska ne haluaa ne hypätä. Okei, vangeita. Mennään tälleen.
Hyi, tossa on paska. Tää heiluu täällä. Oi vittu! Oota, mun pitää laittaa toi kamera tai toi poikittain. Tälleen. Okei, me uidaan. Niin edes sä tulla. Venaa, voisko tän laittaa tähän? Lili, voinko mä laittaa mun kengän sun? Voin. Pysy! Mun kengä, ota toinen. Ei Venaa. Tälleen. Noniin, te ette kyllä näe meidän naamoja, mut ihan. Mitä sä teet? Mua pelottaa. Tuu oikeesti nyt pahaa. Noniin, yksi käsi tähän. Uidaan tonne. Lili menee tonne. Krokotiili! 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 Kiva. Oikeesti mä tunsin sen krokotiilin. Ethän. Joo. Oi. Se on toi musta juttu, joka tossa on. Oi. Se tuntui ihan krokotiililtä. Ui nyt ei oo paha asia. Leevi uskaltaa. On rohkea. Älä oo paha. Älä oo paha tyttö. Tuu please. Hypätään vaikka. No mihin? Et uskalla. Ai uidaan. Siis Venaa. Mihin? Jonnekin nyt vaan. No niin tuu. Mä uin tohon. Okei, no niin. Se on toi pallo. Niin tuu. Minä nyt uidaan nyt. Te ette sit näe sitä, joten mä laitan stopille otto. Joten, sori. Eiku, en mä voikaan. Laitat ton tubeen. Laitan. Yrittäkää. Ja se on nyt tubessa. Okei, ei oo. Vielä. Oi, mut teille se on. Silloin kun mä editoin sen ja laitan sen. Tää laituri heiluu. Okei, ihan sama. Miten jos toi lähtee tosta? No ei tuu nyt vaan, sä lupas uida. Oota Venää mihin asti. Tohon. Mun jalka on ihan kieltään, kato. Ei, kun älä koskele. Älä tuu aina tulla toiselle. Noin, mä uin tähän asti. Noniin, meni kyllä vähän väärä kohtaan. Pelastakaa minut. Noniin, mä uin jo. Auta mua. Nosta mun kainalosta. Molempi. Ei tommoinen kainaloista. Tälleen. Leevikö nostaa mut? Silleen, noin. Mä nyt tuu. Hypätääks me nyt? Ootko sä varma? Joo. Ei Leevinkaan jalka ylettynyt edes pohja. Mutta jos se ylettyy ja mä kuolen, koska siellä on suota. Noin. Hypätään. Säikä. Kilttiin. Lili ei uskalla. Ai itekään. Noniin, me. Venaa, mä teen tälleen. Tää on paras tottuminen. Tee sit säkin tälleen. Mä en katso. Minäkin ja sitten tiput. Niin. Ei. Tälleen. Ei mua pelottaa tehdä se. No tee. En. Mikä se olisi ollut? Se olisi silleen, että sä meet tohon veteen. Sit sä et... Silleen vähän niinku lopetat uimiselle, että sä vähän niinku hukut sit taas nouset. Okei, hypätään nyt. Ai tolleen. Niin hypätään silleen, minkä me mentiin. Ai tälleen. Ja se päästään ei. Ei kun silleen... Se on pelottavaa. Ei oo. On. Mä tärjin sen. Ja mä siirrytään sun puhelimen. Laita stopille se ja vie se sinne. Noin hyvä. Eikä. Noin, jes. Oi vittu mun maha. Sori. Valmiina? Me hukutaan.
sä teet? Minäkin menen tippua. Ai pitkä. Hei Ann. Ai tuu, säkin tuu. Sä teet eka. Se voi olla paha. Niin säkin sama aika. Joo. Ei eka. Ei kun sä eka. Okei, mä sitten eka. Älä. Mua pelaa! Okei, mä pystyn siihen Lili. Mä pystyn kuin mies. En oo laittanut naamaa. Koska mä näen noita tuolla. No, tuo verta. Lili! Auta mua. En mä jaksa. Sori. Ei oikeesti! Tutu. Uida nyt tasan. Tuo kamera näkyy. Uida. Yhteen. Nyt tuu. Hitaasti. Oikeesti. Kuka? Soittaa. Mä en voi vastaa. Kuka se oli? Sara. Auta Maida. Me hypätään kanette. Ja tuu auttaa mua. Nosta. Miksein mä? Miksi soita palokunnalle? Ei kun vesikunnalle. Siis mä alan niin hengästymiä. Mitä sä teit? Mikä siinä oli? Joku auta. Hiuksista tulee vettä. Tuossa vedessä oli joku toukka. Toukka. Älä! Hitto. Tämä on. Oh my god, minä taas astun tähän rikkinäisen kohtaan. Noniin, eli kyllä me pystytään siihen. Hypätään kyykylkyyn. Ai tälleen. Joo. Niin, mä teen sen jutun, mitä me haluttiin. kättä. Kamala haju. Mua on kylmä. Mullakin. Tossa on toukka. Mä en hyppää. Mä en tykkää. Mä en uskalla. Okei, me mennään toukin kanssa. Meillä on ihan sikakylmä siis. Ota sun laukku. Mut. Kylmä. Tää taisi olla tässä, koska mä en halua tehdä tästä hirveän pitkää. Joten moikka!